Hei, mä oon Kirjapallo ja tällä videolla mä ajattelin vähän kertoa, että minkälaisia kirjoja mä luin viime vuonna. Ja mä oon siis tunnetusti erittäin hidas näiden videoiden kanssa, joten mennään tosi nopeasti suoraan asiaan. Eli ensin vähän Goodreadsista napattua tilastotietoa. Eli viime vuonna mä luin yhteensä vain 78 kirjaa ja se selittää aika lailla sillä, että mä en merkinnyt mihinkään suurinta osaa niistä kuvakirjoista ja helppolukuisista, joita mä oon lukenut töissä silleen niin kuin muiden töiden ohessa. Ja sehän on todella, todella sääli, koska mulla on niin huono muisti, että enhän mä niistä sitten enää muista yhtään mitään. Ja mua kaduttaa myös se, että mä en ole kirjoittanut kovinkaan monesta kirjasta arvostelua Goodreadsiin, koska jos mä en ole tehnyt muistiinpanoja jostain kirjasta, niin sitten se tarkoittaa, että mä en oikeastaan ole edes lukenut sitä kirjaa, vaan mun täytyy jossain vaiheessa lukea se uudestaan, koska mun päästä vaan valuu kaikki pois. Se on vähän ikävää. Kiitän siis viime vuoden itseäni tästä äärimmäisestä huomaavaisuudesta ja siirryn eteenpäin. Näistä 78 kirjasta aikuisten romaaneja oli vain 11 kappaletta, koska mä en niitä hirveästi ehdi lukea. Suurin osa oli lasten ja nuorten romaaneja, eli 42 kappaletta. Näistäkin vaan 5 oli nuorten aikuisten kirjoja, eli mä en lue niitäkään kovin paljon, koska meillä on nimenomaan se alakoulu siinä mun kirjaston yhteydessä. Ja luettuja sivuja oli yhteensä vähän yli 12 000, mutta kuten sanoin, olen lukenut enimmäkseen lasten ja nuorten kirjoja, että tätä lukua ei voi mitenkään verrata mihinkään. Sitten mä mainitsen ihan vaan erittäin lyhyesti joitakin kirjoja, eli mä puhun näistä kaikista sitten myöhemmin toisissa yhteyksissä. Eli vuoden paksuin kirja oli tää Mikko Kamulan Ikimetsien sydänmailla. Ja kuten huomaatte, tää on ihan mun ikioma kirja. Ja mä siis ostin tämän heti silloin, kun tää ilmestyi, eli vuonna 2017. Ja niin joo, tässä oli tosiaan 680 sivua, että ei liene mikään ihme, että en ole tähän nyt tarttunut 4 vuoden aikana. Mutta nyt oli vähän pakko saada aikaiseksi, koska mä kuulin, että tää Mikko Kamula tulee Robeconiin kunniavieraaksi, niin olihan mun nyt pakko saada luettua edes sitten tää ensimmäinen osa. Ja tää on tosiaan erittäin mielenkiintoinen sarja, eli mä kerron tästä sitten lisää vähän myöhemmin toisessa videossa. No sitten vuoden lyhyin kirja oli tää Iiro Kytnerin kirjoittama ja Ville Tietäväisen kuvittama kirja Ritari. Ja tässä on siis 31 sivua, ja se on yhden sivun vähemmän kuin mitä on kuvakirjoissa yleensä. Mutta nämä sivut on sitten tämmöisiä. Eli tekstiä on kyllä enemmän kuin kuvakirjoissa. Ja tästä kerron lisää vielä tässä videossa, pikkasen myöhemmin. No sitten vuoden suosituin kirja oli tää Tolkienin Hobbitti. Eli siis noin 2,5 miljoonaa ihmistä oli merkinnyt Goodreadsiin, että olivat lukeneet tämän. Esimerkiksi se Taru Sormusten herrasta eka osa, Sormuksen ritarit, niin sen oli merkinnyt 2 200 000 ihmistä suurin piirtein, että ei siinä kovin suuri ero ole, mutta tämä voitti kuitenkin sen Sormuksen ritarit. No sitten vuoden epäsuosituin kirja oli Karo Hämäläisen Samuli, taikurimestari, koska mun lisäksi sen oli merkinnyt luetuksi vain yksi toinen henkilö. Korkeimman arvosanan saanut kirja oli Tiina Konttilan Lasten sarjisopas, joka on saanut täydet 5 tähteä jokaiselta 3 arvioijalta, myös minulta, koska se oli aivan ihana kirja. Suosittelen kaikille, siitäkin sitten enemmän juttua vähän myöhemmin. Keskiarvo mun antamilla tähdillä oli viime vuonna 3,8. Ja se on aika suuri luku. Ja se saattaa selittyä sillä, että uskaltaako tätä edes tunnustaa,
että mun asteikko on vähän erilainen. Eli se on niin kuin suunnilleen kakkosesta vitoseen tai ehkä jopa kolmosesta vitoseen. Eli mä annan yleensä 2 tähteä jollekin kirjalle vaan silloin, jos siinä kirjassa joku asia jotenkin vaivaa mua. Ja 1 tähden mä oon antanut vissiin vaan 3 kirjalle ikinä, niin voitte vaan sitten kuvitella, että minkälaisia kirjoja ne sitten on. Okei, siinä oli siis Goodreads-tilastot ja nyt sitten siirrytään niihin kirjoihin. Ja mä löysin tämmösen hashtagin kuin kirjavuosi 2019 ja mä oon vähän sen muokannut sitä, eli nyt tulee jotain vähän semmosia random nostoja viime vuodelta. Viime vuoden paras lukupiirikirja oli Anja Snellmanin runokirja vuodelta 2011, Öisin olemme samanlaisia. Eli Vaasassa järjestetään joka vuosi semmoinen kirjallisuusfestivaali nimeltä Litfest, ja me oltiin sitten kirjaston lukupiirissä ajateltu, että me haluttaisiin lukea joku kirja semmoiselta henkilöltä, joka on tulossa sinne Litfestiin, ja Anja Snellman oli tulossa sinne, ja ajateltiin, että tommonen runokirja voisi olla semmoinen aika kiva ja nopealukuinen. Ja se oli kyllä oikein hyvä valinta. Eli mä kehotin kaikkia etsimään, merkitsemään muistiin sieltä kirjasta oman suosikkirunonsa ja inhokkirunonsa. Ja sitten me luettiin niitä ääneen siellä meidän lukupiirissä ja juteltiin niistä. Ja se oli tosi hauskaa. Tässä on nyt sitten yksi mun omista suosikeista sivulta 21. Elsan pitsihattu jäi Välimereen. Ja sitä hattua etsittiin, pitsimeduusaa, vaan ei se huljunut vastaan. Ei yksikään aalto palauttanut sitä. Elsa itki haikeasti, ennen kuin mielikuvitus tahditti surun. Jos joku mustekala äiti halusi tehdä siitä pesän, salskea barrakuuda herra painaa sen päähänsä, meritähti asetella siihen kaikki väsyneet sakaransa. Kun pitsihattu aamulla löytyi, pienenä kermanvärisenä myttynä hiekalta, olimme melkein pettyneitä, paitsi Elsa, jossa oli tullut hiukan toinen tyttö. Mun mielestä tuo oli aivan ihana söpöruno. Tälle runokirjalle mä annoin 4 tähteä 5. Sitten vuoden paras ääneen luettu kirja oli tää jo mainittu Iiro Kytnerin kirjoittama, Ville tietäväisin kuittama kirja Ritari. Ja tämän mä luin joskus Jaanille sillä aikaa, kun hän laittoi ruokaa. Ja tää oli jotenkin tosi niin kuin sopivan pituinen, eli tää kesti semmosen 1,5 tuntia lukea. Tässä kerrotaan valtakunnasta, jota on joskus muinoin piinannut hirveä lohikäärme. Tarinan alkamisen hetkellä tää lohikäärme on nukkunut jo 89 vuotta. Ja on luvattu, että lohikäärmen surmaajasta tulee seuraava kuningas. Mutta vaikka lohikäärme nukkuukin sikeästi, sen tappaminen ei silti ole niin helppoa kuin miltä se ehkä vaikuttaa. Ja kukaan yrittäjistä ei ole palannut takaisin. Ja tästä kirjasta jäi erityisesti mieleen semmoinen mahtava tarinankerronta fiilis. Ja tässä oli ihan valtavasti semmosia WTF-hetkiä, että anteeksi, mitä nyt justiin äsken tapahtui. Eli siis yllätyksiä on todellakin luvassa. Eli jos teille tuli tuosta tarinan alusta mieleen, että mä oon kuullut tämän tarinan 100 kertaa aikaisemmin, mä tiedän mitä tässä tapahtuu, niin melko varmasti et tiedä. Itse asiassa me luettiin tää uudestaan ihan just nyt äsken. Ja tää oli edelleen todella mahtava tapaus, vaikka nyt ei tietenkään oltu ihan niin yllättyneitä niistä yllättävistä käänteistä, mutta tosi hieno kirja ja ehdottomasti täytyy lukea myös ne 2 muuta tämän sarjan osaa, eli Puuseppä ja Merenkulkija. Tää on itsenäinen toinen osa. Ja tässä on tosiaan hienoja kuvia. Mutta osa näistä kuvista on myös aika hurjia. Esimerkiksi tämä on mun mielestä aika pelottavan näköinen. Ja muutenkin tämä tarina olisi ehkä voinut olla joku aikuisten kauhukirja, jos siinä olisi pikkasen vielä niin kuin tarkemmin kuvailtu asioita, niin suosittelisin ehkä 9-vuotiaista aikuisiin tätä kirjaa.
kirjaa. Mutta siis täydet 5 tähteä. Otetaan sitten vaikka tämmönen kuin vuoden paras esikoisteos. Ja se on nyt sitten ehdottomasti Paula Nivukosken Nopeasti piirretyt pilvet. Ja itse asiassa myös tämä kirja oli meillä kirjastossa lukupiirikirjana, koska Paula Nivukoski tuli kirjailijavierailulle Vaasan kaupungin kirjastoon tuossa syksyllä. Siinä oli kyllä siinä mielessä haastetta, että tähän kirjaan oli kymmeniä ja kymmeniä varauksia. Ja meillä oli kirjastossa vain yksi semmoinen pikalainakappale, jossa oli 2 viikkoa laina-aikaa ja sitten me sitä kierrätettiin toisillemme. Ja mä sitten satuin saamaan sen viikonlopuksi ja mä ajattelin, että okei, jes, mä lukasin sen tässä nyt viikonlopun aikana. Mutta sitten totesin, että ei onnistukaan. Eli se kieli oli jotenkin niin kauniin runollista, että kun mä olin jotenkin tottunut lukemaan supernopeasti kaikkia helppoja lasten ja nuorten kirjoja, niin nyt sitten ei ihan pystynytkään lukea samalla tavalla. Niin mä kyllä yritin ja yritin, mutta ei sitä oikein tullut mitään. Ja sitten mä kokeilin lukea sitä kirjaa ääneen ihan itsekseni. Ja silloin se teksti jotenkin puhkesi kukkaan ihan eri tavalla. Ja totesin, että okei, näin mun pitäisi tää lukea. Mutta toisaalta mä en ehtinyt lukea sitä kokonaan itselleni ääneen, tietenkään siinä menisi hirveästi aikaa. Niin sit mä päätin, että okei, no ehkä mä voisin kuunnella sen äänikirjana. Et ehkä se voisi tämän kerran toimia, vaikka yleensä mulla äänikirjat ei oikein toimikaan. Niin se oli kyllä ihan täydellinen ratkaisu. Mä kuuntelin sitä työmatkoilla, kun kävelin töihin ja töistä kotiin. Niin se oli kyllä tosi ihanaa. Te olette kyllä varmaan tosi paljon jo kuullut tästä kirjasta. Mutta kerranpa nyt kuitenkin, että se sijoittuu 1920-luvulle pieneen pohjalaiskylään, jossa on tämmöinen Liisa, joka sitten isänsä kuolinvuoteella menee lupaamaan, että hän lupaa pitää perheen maatilan omassa suvussa. Ja se ei sitten aina olekaan niin helppoa, eli haastetta riittää. Ja mä en suostu sanomaan tästä yhtään enempää, koska mä tiesin tästä enemmän ja sitten mä vaan koko ajan odotin, että se asia tapahtuu. Ja mä en oikein välttämättä kunnolla pystynyt keskittymään siihen kirjan alkuosaan. Eli en kerro enempää, mutta sanon vain, että se oli todella hyvä kirja. Se piti todella hyvin otteessaan. Ja siinä oli aivan mestarillista ajankuvausta ja pienen kyläyhteisön kuvausta ja Liisan ajatusten kuvausta. Ja ylipäätään se kaikki kuvaus oli ihan huippuluokkaa. Että mä vaan niinku hyrisin koko ajan, kun mä kuuntelin sitä kirjaa. Että se oli kyllä ihana elämys. Ja tämä sai tietysti täydet 5 tähteä. Suosittelen lukemaan, jos et ole vielä ehtinyt. Nyt mä kyllä luulen, että mä kerron niistä toisista kirjoista sitten jollain toisella videolla, koska mä haluan, että tämän pituus pysyisi edes jotenkuten järkevänä. Mulla ne yleensä tapaa venyä hirveän pitkiksi. Niin mä lopetan tämän nyt tähän. Mutta onko teillä jotain omia suosikkeja näistä aiheista? Eli onko ollut joku hyvä lukupiirikirja tai äänenlukukirja tai joku esikoinen, niin olisi tosi kiva kuulla. Ja ootteko lukenut jotain näistä kirjoista, niin laittakaa kommenttia tuonne alle. Oikein mukavaa kevään alkua teille kaikille. Nähdään, moi moi!